Mä olin maailman varasin, että olen piknikille. Lapsi on terve ja voi hyvin. Okei, okay, ja me ollaan siitä nyt ilmeisesti iloisia. Vai pimentääkö se tunnelma? Ihan miten sä haluat. Nyt kun te olette naimisissa kaikkeen, niin teidän seksielämä tulee kuihtua ihan kohta ja... Mä missä messa haluat? Hei! Tervetuloa. Sori. Hei, sä olit tunnustanut Tinaa. Tina. Niin olin. Sillä lailla. No. Siskosten väliselle solidaarisuus. Siskosten väliselle solidaan. Pitää No kumman kanssa sä nyt oot riidellyt tällä kertaa? Sanni vai Talen? Ei vittu. Talen. Talen kanssa. Inner battles. Yksi mun faneista herätti, että mä menisin sen kanssa sänkyyn rahasta. Bööh! Mikä uutinen? Bööh! Sori, anteeksi mä oon nyt aito päätä. Reaktio. Me päätettiin Eevan kanssa, että me asuttais täällä taas vuoroviikoin. Mitä? Eevan. Ketkä on asunut siellä tuskin vielä viikkoa? Tsyppäli. Jätkä on asunut mutsiluona tuskin viikkoa. Mä kestin sitä, en mä kuule puhuttu. Emmä, hyvä äitienpäivä. Lähtee. Ei. Olkaa hyvä. Jatsemiskohtaa. Sun reflast lähtee. Yes. Ja lähtee. No niin. Nyt mä pystyn, nyt mä pystyn. Nyt oikeesti. Okei. Ei oo. Mut tuuppa käymään kun Gunnar tulee. Yökylä, joo, sori. Gunnar tulee.